Joo, tietyllä tavalla tämä talouskeskustelu, niin kuin äsken kuulin, kun kysyitkin sitä, että miten paljon puhutaan rahasta, niin se on tietysti tietyllä tavalla tällaista yhteiskuntatieteilijälle. On hieno asia toisaalta, että ymmärretään talouden reunaehdot, mutta että ihminen on muutakin todellakin kuin vain sitten talouteen, hyvään talouteen kasvuun pyrkivä yksilö. Että sillä on, ihmisillä on paljon muutakin ja tärkeimpiäkin rooleja ja miksi me ylipäätään ihmisiä ollaan. Ja tietyllä tavalla sitten, kun olen kirjoittanut siitä, että sosiaalityöntekijät on talouden ymmärtäjiä, niin ehkä haluan sitä puolta sillä korostaa, että useasti sosiaalityöntekijät havaitsee ensimmäisenä ne ongelmat, mitä meidän vaikka talouspolitiikkaan liittyy tai meidän työllisyyspolitiikkaan tai ylipäätään erilaisiin sosiaaliturvaetuuksiin. Eli hyvin useasti, jos jotakin tapahtuu meillä esimerkiksi Kela-etuuksissa, niin se tarkoittaa, että sosiaalityöntekijät kyllä ensimmäisenä tietää sen, että oliko tämä päätös järkevä kokonaisen ihmisen hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja sillä tavalla jotenkin taas haluan taas toilta nostaa sitä esille, että miettien sitä johtamistehtävää, että jos taas toimit johtamistehtävissä, niin on ymmärrettävä taloudesta, koska kuitenkin se lähtökohta on, että loppujen lopuksi ne hyvät hyvinvointipoliittiset tavoitteet tai hyvinvointiin tähtävät toimenpiteet, mitä sitten sosiaali- ja terveydenhuollon organisaatioissa on, niin oikeasti konkretisoituu siihen, että onko sulla sitä resurssia, onko sitä taloudellista resursseja. Ja sen takia sosiaalityöntekijät, jotka toimii johtamistehtävissä, heidän pitää ymmärtää, panna eurot perään myös niille tavoitteille, että mitä tämä tarkoittaa. Että me voidaan kaikki puhua aina hienoja tavoitteita, onpa ne sitten poliittisia tavoitteita tai organisaation strategisia tavoitteita, millä nimellä halutaan niitä kuttua, mutta sitten se loppujen lopussa se, että päästäänkö niihin tavoitteisiin, niin se vaatii sitä vahvaa toimeenpanoa. Se vaatii aidosti resurssien siirtämistä jostakin pois ja johonkin lisäämistä. Ja varsinkin se pois siirtäminen on useasti hankala paikka. Eli pitäisi tehdäkin valintoja, mitä aikaisemmin ei ole tehnyt. Ei oppia tekemään työtä eri tavalla. Tämä nyt menee tämmöiseksi aika yleiseksi yhteiskunnalliseksi keskusteluksi, mutta toisaalta mä ajattelin, että tämmöinen, niin kuin, että nyt kaikkia näitä päätöksiä niin tavallaan perustellaan sillä, että meidän resurssit niukkenee ja hirveän paljon tämä talouspuhe nyt on semmoista vallitsevaa, mutta että ehkä yhteiskunnallisesti pitäisi löytää myös niitä tavallaan niitä arvopäämääriä, että minkälaista yhteiskuntaa me tavoitellaan. Ja silloin ei voi puhua vain pelkästään niin kuin noin yleisellä tasolla siis siitä talouspolitiikasta, vaan siitä, että minkälainen olisi se hyvä yhteiskunta, mihin me tavoitellaan. Ja silloin voi olla, että kun meillähän perustuu tavallaan tämä hyvinvointijärjestelmä siihen, että sillä on tietty legitimiteetti, että ihmiset haluavat maksaa veroja, niin kuin joskus on vitsailu, että iloiset veronmaksajat, koska tiedetään, että sillä todella tehdään sitten niin kuin yhteiskunnallisesti tärkeitä niin kuin valintoja sillä, että ihmiset suostuvat maksamaan veroja. Ja se hyvinvointiyhteiskunnan tai hyvinvointivaltionkin legitimiteetti niin kuin säilyy ja se luottamus täytyy säilyä yhteiskunnassa. Jos se luottamus lähtee rapautumaan, niin silloinhan se tarkoittaa sitä, että nimenomaan niin kuin myös ehkä keskiluokkaisemmatkin ihmiset alkaa miettimään, että onko järkevää maksaa ja onko tätä järkevää ylläpitää. Että ne perustelut täytyisi jotenkin löytyä niin kuin niistä arvopäämääristä myös, ei vaan niistä talouden reunaehdosta, jotka toki on tärkeitä. Ja kyllä mä olen samaa mieltä kuin professori Rissanen tuossa, että kyllä sosiaalityöntekijöiden pitää taloudesta ymmärtää sekä siitä, että pystyä arvioimaan vaikka sen harjoitetun politiikan niin kuin vaikutuksia, että mitä se tarkoittaa ihmisten siinä arkielämän tasolla. Ja esimerkiksi yksi keskeinen kohta, mihin ehkä ei Suomessa ole riittävästi kiinnitetty huomiota, mikä on tässä yksi köyhyyden niin kuin syytekijä. Toki professori Juho Saari toi sen esille, että asumisen kallis ja harjoitettu asuntopolitiikka. Et se on kyllä yksi myös tämä niin kuin väestöryhmien niin kuin tämän taloudellisen selviytymisen niin kuin kannalta keskeinen tekijä, että jos meillä on hirveän kallista asumista ja vuokrat ja muut, niin se vaikuttaa kyllä aika merkittävällä tavalla. Ja tietysti se on se kysymys sitten siitä, että no, pitäisikö sosiaalityön ammattilaisten olla semmoisia neutraaleja ammattilaisia, jotka työskentelee vaan siellä asiakastyössä. Joku voi ajatella näin. Ja tällä hetkellähän käytännössä tilanne on se, että sosiaalityöntekijät on niin kiireisiä, että ei he hirveästi kerkeä sitä siellä ammatillisen työn osana sitä tiedonmuodostusta tehdä, kerätä sitä tietoa esimerkiksi päätöksenteon tueksi siinä määrin kuin olisi tarvittavaa. Että siinä mielessä niin kuin ehkä näihin myös työnkuviin ja siihen niin kuin, että miten pystytään siellä ammatillisessa työssä myös niin kuin tekemään tätä tämmöistä tutkivaa työtä, niin siihen pitäisi kiinnittää enemmän huomiota. Ja minusta haluan tarttua tuon kiiresanaan, että sitähän on kuultu
kaikkien sosiaali- ja terveydenhuollon ammattilaisten puheen aika paljon siitä, että on kiire, että ei keritä eikä pystytä ja näin. Ja tietyllä tavalla se kiirepuhe on ollut aika pitkään vallalla, mutta tietysti kyse on siitä sitten myös, että aidosti mitä me pidetään sitten siellä työssä tärkeänä. Että kyllä tällä hetkellä, kun käytetään nyt käsitettä uuden julkisjohtamisen alla, niin on paljon kriittistä keskustelua ollut siihen, että työ täyttyy tänä päivänä sellaista tehtävistä, jotka ei välttämättä ole sitten kuitenkaan sitä asiakasta tai potilasta palvelevia. Ja tämä koskee aivan aidosti myös sosiaalityöntekijöitä, että mihinkä sen päiväsi käytät. Niin se on minusta hirveän raadollinen kysymys, mikä pitäisi jokaisen sosiaalityön ammattilaisenkin myös miettiä, että onko tämä sellaista, mikä vie niitä hyvinvointitarpeita ja hyvinvointitavoitteita eteenpäin sitten siinä se yksittäisen asiakkaan tasolla tai sitten myöskin sitten sen oman sote-alueen tai sen ylipäätään koko Suomen alueellakin vaikkapa sitten. Mutta toki sosiaalityössä on se rikkaus, että kun meiltäkin valmistuu ammattiin sosiaalityöntekijöitä, heillä voi olla erilaisia orientaatioita ja tarvitaan niitä, jotka tekee siellä asiakastasolla työtä. Mutta nyt on kyse myös, esimerkiksi käytäntöpolitiikan osalta ei ole kysymys siitä, että kuinka sinä yksittäinen sosiaalityöntekijä nyt harjoitat tämmöistä hyvin rakenteisikin vaikuttavaa ja tämmöistä laaja-alasta, vaan siitä, että miten se työ organisoidaan ja minkälaiset ne on ne tavallaan ne johtamisenkin tavat, että siellä löytyy niitä erilaisia niin kuin rooleja ja tehtäviä ja mahdollisuuksia. Ja sitten sekin on nyt tässä ehkä hyvä muistuttaa, että sosiaalityöntekijöitä sijoittuu hyvin eri tehtäviin. Että meillähän annetaan esimerkiksi yliopistossa semmoinen koulutus, että voi hakeutua sinne kuntien sosiaali- ja terveystoimeen ja sitten voi hakeutua järjestöihin, terveydenhuoltoon, vankiloihin, eli hyvin eri sektoreille, että sosiaalityö on ammattialana niin laaja, että se antaa niin kuin nämä valmiudet ja kelpoisuudet hyvin erilaisiin tehtäviin, joissa sitten voi niitä vaikuttamisen paikkoja löytyä. Ja ehkä just haluan vähän toistaa just sitä poisoppimista, että kun tietenkin tämä meidän palujärjestelmä, kun on pitkä historia takana, niin se tahtoo rakentua sellaisia asioita, mitä on totuttu tekemään tietyllä tavalla. Ja tietysti maailma on ympärillä muuttumassa. Ja sitten, että me pystytään löytämään niitä järkeviä uusia toimintatapoja, vaikkapa siinä moniammatillisessa yhteistyössä tai siinä, että millä tavalla luotetaan eri ammattilainen toinen toistemme osaamiseen ja myöskin sen työnjakoon, mikä koskee sitten eri ammatteja sekä terveydenhuollon puolella että sosiaalihuollon puolella samalla tavalla, että on tarkoituksenmukaista, että erilaisilla osaamisalueilla ihmiset tekee omaa osaamista vastaavaa työtä.